Moitta, että mä olen pitkään aikaa tehnyt minkäänlaista vlogia. Tai niinku sellaista niinku... sellaista videota. Silleen niinku ilman pelivideojuttuja. Mä mietin tehdä lentosimulaattorissa, mutta sitten se meni vähän näin. Projekti. Mä tulin just kotiin tuolta ulkoilta. Ulkosta tuli just kotiin. Mä olen varmaan syömään. Mites mä pidin tän sit äsken, kun mä otin ruokaa, niin väärinpäin vähän tän kameran. Mikäs siinä? Se onkin jo munkin näköjään valmiina. Pitäisikö tuu ulkona duunamassa toi? Tää. Tänne. Sitten me otetaan ei lusikka vaan haarukka. Toi on meidän papan kissa ventti. Oho, tossa. No, meillä on kaksi muu omaa kissaa. On jossain näkymättömissä. Mä oon vaan syömällä just Oulusta. Joo. Siinä on ventti mä pohjankissa. Ja se pisit siihen. Tuliks mukaan syömään? Joo. No. Mä sain just syötyä hyvä ruoan, niin... Mitäkö mä nyt tekisin? Mä en tiedä. Mulla on vain 4. Mennään 4 koulusta, kun mä jään sinne. Duunaille, kun mun koulu loppu 12, mä en sinne duunaille. Joo. Siinä on kuin ihme laatikko, en tiedä. Jotenkin mun arvittaa, että nuo kengät oli siellä, mitkä tuossa pöydällä. Voi olla. Moi puski. No ei kai se muuta edes. Lopetetaan tätä, että se on moi.